Lähteekö onni käymään? Kumpipäin tuo sammutuskatka se piti olla. Tuolla sitä vissiin. Ammattimuurshaaja, eli tienaa elämänsä sillä, että toteuttaa muiden haaveita. Koska mullekin on sellainen tilanne, että olisi sairaasti hyvin biisejä, mitkä menisi yhteen. Tämä on meidän kollega Veera, joka on fiilistänyt montaa hyvää biisejä, mutta joku pitäisi tehdä ne. Ja sä oot ammattimuurshaaja. Aivan totta, koska jo tässä nämä legendaarisessa Kansi-kappaleessa tai se musiikkivideossa, siinähän on nimenomaan haamutuottaja, joka tekee näiden tyyppien puolesta ne biisit. Haamutuottaja? Haamutuottaja, joka tekisi niinku muiden pyynnöstä muurshaaja. I'm a ghost moosher. Tääkin on tyhjä melkein. Daddy on Moosher on jotain todella legendaarista, joka yhdistää hienosti viime viikolla soitin biisin ja 90-luvulla soitin kappaleen. Something is here with you and take you. I know you can hurt me now, but I'm
se sammuu. Uudet pensat Kenties ne viime vuoden pensat. No kaasari jotta ei moskaa hapettuma. Ihan kun se ei saisi pensaa. Onko pensa vähi? Ei pitäis olla. Kaasari putsaas varmaan. Seokset siellä pääsee.
ei ole tehty.